Tumppi, terve. Se olisi kolmas video sitten harmonikansoiton niksinurkkaan. Ja tällä kertaa aiheena on sitten basson käyttäminen. Se tuntuu olevan monelle aika mystinen juttu. Ja mä luulen, että tämä varmaan putoaa siinä mielessä aika hyvään laariin, sille on paljon käyttöä ja siitä on hirveästi hyötyä. Niin, eipä muuta kuin sukelletaan asian saloihin. Joo, eli semmoinen kappale kuin Autumn Leaves, eli syksyn lehdet. Tuttu kappale. Niin, siinä on ihan pistämättömän hyvät soinut heti alussa. Ja ne on varmasti monelle vähän kummallisia tulkita, varsinkin, että jos on pianonuotti vaikka, ja sinne on merkitty sointumerkintöihin C-molli, maiseiska, no miten semmoisen otat sitten tuolta niin standardibassolla? Kyllä se onnistuu. Mutta siinä on tiettyjä lainalaisuuksia, ja tämä standardibasso on rakennettu niin nerokkaasti, että sulla on niin kuin kvintti aina tuossa napin peruspasson yläpuolella, samalla rivillä, peruspasson rivillä. Se on aina kvintti, eli viides nuotti siitä, jos sulla on vaikka C tossa, niin viides C, D, E, F ja G, se on kvintti. Löytyy siitä yläpuolelta. Ja G:n kvintti taas on D, eli G, A, H, C ja D, viis. Ja nämä on ihan suoraan verrannollisia niin kuin siihen, että miten esimerkiksi basisti soittaa, sanotaan nyt vaikka humppaa. Eli pum, pum, bum, bum. Eli se on se vaihtobasso, on yleensä se kvintti, mutta sen ei aina tarvitse olla sitä. Se voi olla joku muukin, riippuu ihan siitä esimerkiksi, miten säveltäjä tai sovittaja on halunnut bassoja kuljettaa siellä. Ne voi olla pitkiäkin kulkuja. Esimerkiksi vaikka näin. Ja ne on, tänne basso on kirjoitettu, tai basso on rakennettu sillä lailla, että sulla on sitten terssi, eli kolmas sävel siitä perussävelestä löytyy täältä sisäriviltä. Ne on kaikki tässä lähellä. Kvintti heti yläpuolella ja sitten terssi samassa rivissä, mutta apuriville. Eli tossa. Ja sen terssi on E. C, D ja E. Eli se on tossa. Sama sävel. Ja nyt kun bassossa sitten ruvetaan viljelemään muita ääniä kuin pelkästään se perusbassoääni ja vaihtobasso, niin kannattaa pitää sitten semmoinen nyrkkisääntö siinä mielessä, että ei lähde hyppimään ja sahaamaan edestakaisin. Joskus se on pakko, mutta pyrkii välttämään sitä niin pitkälle kuin mahdollista. Ja tämä basson rakenne tukee nimenomaan sitä käyttötapaa, että ei tarvitse lähteä hyppimään, koska kaikki löytyy tästä ihan pienolta alueelta. Ja täältä löytyy tosiaan kromaattinen, se on lähes oktaavi, joka tästä löytyy. Ja se juju on siinä, että ne on aina tämmöisen vino S:n muodossa kaikki nämä kulut. Eli C, H löytyy sisäriviltä, B, D löytyy perusbassoriviltä ja sitten taas A löytyy apuriviltä, as löytyy peruspassoriviltä. Nyt joutuu pikkasen hyppäämään tässä. Tullaan as ja g löytyy samalta riviltä. Eli tonne. Ja sitten taas sama kuvio. Vino s. Ja sitten taas hypätään. Ja niin päin. Niin, ne on pienen matkan päässä, mutta siinä pikkasen joutuu harrastaa sormijumppaa. Ja jos ei sellaiseen ole tottunut, niin sitä kannattaa nyt ruveta opettelemaan. Sen takia, että mikä hyöty näistä sitten on kappaleisiin, no se on just se, että ne antaa lisää väriä siihen soittamiseen. Näköjään tämä meidän pieni Leobergikin halusi tulla mukaan kuvioihin. Joo, se on mollineiti. Mutta jatketaan harmonikabassolle. Eli siihen Autumn Leaves-kappaleeseen tulee vähän lisää väriä heti, kun otetaan
Passot mukaan. Sille. Niin, siinä on justiin toi ensimmäiset kolme. C-molli, C-molli mai 7, C-molli 7. Ja sitten varsin yleinen kulku on vielä, että siellä on C-molli 6. Eli neljä sointuu peräkkäin. Ja ne hoituu nimenomaan sillä vino S-llä. Ja tässä on tämmöinen hieno graafinen esitys. Eli C-molli mai 7 ja toi suluissa oleva H tuolla alhaalla tarkoittaa sitä, että se on niinku C-molli muuten, siis että toi tulee niinku sointubassolla, ja sitten toi H tulee sieltä apuriviltä, niinku perus. Ja sitten C-molli 7 tarkoittaa sitä, että siellä on C-molli on sointubassossa, ja BB tulee sitten sinne peruspassoksi. Ja sitten C-molli 6, niin sinne tulee A. Eli nyt jos katsotaan näitä molempia puolia, eli H, BB ja A, niin, ja sitä ennen tietysti, että jos meillä on C-molli, niin kuin olisi vielä tässä, eli C, H, BB ja A, niin sehän on kromaattisesta asteikosta osa. Ja ne on kaikki siinä C:n ympäristöstä, eli lähtee C:stä, sitten H, BB ja A. Ne on kaikki siinä lähellä. Ja tämä sama kuvio, tämä toimii joka ikisen sävelajin kohdalla. D-molli esimerkiksi. E-molli. As-molli. Ihan sama toimii. Eli jos näet jossain nuotissa sointumerkintänä C-molli, tai siis tämmöisen kulun, että siellä on vaikka, sanotaan nyt, että se kappale menee just C-mollissa, niin C-molli, C-molli, mai 7, C-molli 7 ja C-molli 6, niin sä tiedät silloin ihan tasan tarkkaan, että juuri nimenomaan tämä kuvio sopii siihen, kun ne näpäähän. Ja basisti voisi ottaa esimerkiksi just nämä C, O, B, D ja A, mutta mikään ei estä sua ottamasta niitä, ellei nyt sitten kapellimestari erikseen kiellä, että ei missään tapauksessa. Koska jos basso ottaa ne, niin se kuulostaa ihan yhtä hyvältä, vaikka sä käyttäisit menemään tätä C-mollia täältä, koska se sopii siihen kuitenkin. Mutta tämä on lähinnä sen takia, että jos soitat yksinäs, niin kuin ja näin, niin se antaa lisää väriä siihen yksin soittoon. Toki se tekee sitä, vaikka soittaisit kimpassakin, mutta silloin muiden pitää olla myös tietoisia siitä, että ne ei rupea vetämään sinne jotain ihan muuta sointua, joka sitten riitelisi näiden sointujen kanssa. Eli siinä saa olla kuitenkin pikkasen tarkkana, mutta jos etupäässä soittelet vaikka yksinään, niin kyllä tällä lisää saa väriä siihen hommaan. Se on ihan selvä. Sitten säästäminen muutenkin passopuolella, niin täällähän napuloita vaikka hurumykky, niin miksi niitä ei voi käyttää? Koska jos sanotaan vaikka, että aamollista soitettaisiin vaikka jotain humppaa tai humppafoksia, niin jos koko aika vaan törkkää tulemaan tuota aata sinne peruspassoksi, eikä käytä mitään muuta, ja jos on niin, että sulla ei varsinaisesti ole mitään sovitusta, jota orjallisesti noudattaa, niin tämmöinen passo ei kuulosta kauhean hyvältä. Kun yleensä esimerkiksi basistit bändissä, niin ne tahtoo käyttää justiin vaihtopassoa aina. Eli se E sieltä vaihtopassoksi. Mutta sen ei välttämättä tarvitse aina olla se E. Se voi olla jotain muutakin, joka käy sitten taas siihen sointurakenteeseen. Tuolta se. Tai sitten, jos säveltäjä tai sovittaja on halunnut nimenomaan tehdä siihen tietyn tyyppisen bassokulun, joka tukee sitten sitä melodiaa tai tekee jonkun tietyn kaaren, esimerkiksi johonkin vaikka osan vaihtoon. Vaikka näin. Niin ei niitä tarvi niin orjallisesti aina, että jos nuotissa lukee vaikka
D-molli, niin että sen pitää olla nimenomaan se peruspasso D koko ajan. Mä en ainakaan itse osaa oikein soittaa sille. Tietysti, että jos on joku unkarilainen kappale tai joku sellainen, sanotaan joku konserttikappale, jossa on nimenomaan pakko soittaa sillä lailla, niin silloin tietysti, silloin mennään näin. Ei nyt saatu oikein mitään sopivaa demoa siihen, mutta kyllä tällaisia kappaleita on. Ja basson harjoitteleminen sinällään, se on tietysti vähän haasteellista, kun sä et näe sitä. Tai sitten pitäisi olla niin oudossa asennossa, että soittoasento muuten tulee aika vaikeaksi. Ja sitten taas niin kuin näin päin, niin se tuntuu vähän hassulta, koska se on ihan peilikuva. Niin ei siis diskattipuolelle, mutta niin kuin napit on väärinpäin. Jotenkin ne menee sitten aivoissa niin kuin ihan vinksin vonksin. Niin se on kyllä paras niin kuin opetella ihan suoraan täältä. Ja netistä löytyy Pihlajamman kirjoissa ja Ahvenasen kirjoissa, niin niissä on molemmissa ne passokaaviot. Siellä on pyörylöitä ja siellä on selitetty, että mikä nappi on mikäkin. Niitä kannattaa tutkia ja lueskella ja sieltä löytyy se logiikka. Eli kromaattinen asteikko menee aina silleen niin kuin salaman muodossa. En tiedä, onko sillä oikeasti ollut mitään yhteyttä sitten johonkin salaman iskuun tai sitten se totuus on iskenyt kehittäjälle kuin salama taivaalta. Että näin se pitää olla. Mutta siihen se perustuu tämä standardibasson logiikka, että se niin kuin kromaattinen asteikko löytyy täältä. Se on se vajaa oktaavi täällä. Ja noin. Ja sitten takaisin se. Mutta se yhden oktaavin alue, joka nuotti siitä, löytyy tästä ihan niin kuin yhden kämmenen alueelta oikeastaan. Että ei kannata lähteä hyppimään niin kuin edestakaisin. Se on varma merkki siitä, että silloin on jotain pielessä. Sitten tietysti siihenkin löytyy aina poikkeus, niin kuin kaikkeen muuhunkin. Poikkeus on se, että jos sun pitää esimerkiksi säästää samaan aikaan ja sitten hypätä, niin se on ihan eri asia. Mut silloin se on puolusteltu sillä, että sulla tulee sieltä niitä sointuja mukaan siihen. Ja silloin on pakko ottaa. Mutta se basson käyttö, niin se voi rikastaa tosi paljon sitä omaa diskanttipuolen soittamista. Sitten noin ihan yleisenä nyrkkisääntönä kannattaisi pitää sillä lailla, että ei venyttää niin kuin täyteen aika-arvoon niitä, vaikka ne on merkitty esimerkiksi nyt valssissa, sanotaan 3/4, niin jos bassot on erikseen merkitty sinne neljäsosiksi, niin, ja nimenomaan normaali säästyskuvio, niin kuin se humpa, niin sitä hum, eli sitä ensimmäistä neljäsosa nuottia, ei mun mielestä kannata soittaa täyteen aika-arvoon, vaan mieluummin inan verran varastaa pois sieltä niin, että se vähän lyhenee ja sinne jää pikkasen ilmaa väliin sen perusbasson ja seuraavan sointubasson väliin. Eli ei, koska tätä kuulee tosi paljon. Et mieluummin, jos on normaali valssikappale, esimerkiksi niin. Tietysti se, että jos siitä nuotista varastetaan pikkasen niin kuin sitä aikaa pois, soivaa aikaa pois, niin sen nuotin taimi pitää kuitenkin olla niin, että se tempo siinä tahdissa ei kärsi. Eli että se pysyy se lukema, sama tempo pysyy, pam, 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 1, 2, 3, 2, 2, 3, vaikka sä lyhentäisit sen ihan siis älyttömän stakkatoksi, niin se pitää silti se taimi säilyä siinä. Aika arvot ei saa, niin kuin, siinä tahdissa ei saa mennä pieleen, ellei sitten se ole taas merkitty, että nyt pitää olla hidastus ja nyt pitää olla nopeutus tai sitten fermaattia tai mitä vaan. Mutta noin pääsääntöisesti, niin esimerkiksi just valssissa, se tekee sen valssin käynnin kevyemmäksi, ja mun mielestä siinä säilyy niin kuin kontrollikin paremmin, plus että sitten kun tulee näitä bassokulkuja, esimerkiksi hyvin tavalliset tai tällaisia kulkuja, niin ne erottuu paljon paremmin silloin sieltä, just kun ei koko aika ole niin kuin näin, niin kuin
uua. Ja sitten kun sulla tulee vastakumppanit, jotka perinteisesti on vähän pidempiä just siksi, että ne erottuisi, niin ne niin kuin hukkuu sinne tavallaan jotenkin sinne uua massaan sitten. Niin mä pitäisin ainakin mieluummin niin, että vähän lyhyempänä niitä bassoja. Koska se kuitenkin tukee sitä, mitä... Ja se antaa tilaa sille muulle melodialle ja muulle säästykselle sitten. Ja etenkin, että jos sulla on kavereita soittamassa vaikka toisia stemmoja tai jotain, niin silloin niille jää paremmin tilaa siellä. Plus sitten vielä se, että sit just tämmönen uua-soitto, niin kuin tämmönen pitkä soitto, niin se on yhteissoitossa tosi vaarallista, koska silloin se taimi rupeaa heittämään. Se ei pysy enää kasassa, koska sit se tulee niin hirveä, niin kuin, sieltä tulee niin kuin liian paljon tavaraa liian lyhyelle ajalle. Ja sitä on enää hankala sitten ihmiskorvan hahmottaa, että missä se nyt oikeasti niin kuin heittää, kellä heittää niin kuin taimi. Että onko se mulla vai onko se kaverilla vai onko se noilla neljällä muulla kaverilla. Tai miten. Niin se on parempi pitää niin kuin silleen järkevän mittaisena. Se, että onko sitten kiva soittaa niin kuin koko ilta ihan extreme staccaton. Ei sekään välttämättä valssissa ole niin kuin ihan se optimaalisin ratkaisu, mutta se on vähän case by case, niin kuin sanotaan. Mutta että mä ainakin pitäisin, mä oon tottunut siihen, että mä pidän niin kuin suhteellisen silleen jämäkkänä sen, niin kuin, sen perustan siellä. Eli basso on se perusta, sen päälle rakentuu kaikki muu. Niin, se säilyy silloin kontrolli paljon paremmin siinä, kun ei tarvitse lähteä arvailemaan, että onko se niin kuin, onko ykkönen tuossa kohtaa vai onko se sitten niin kuin puolimattia sen jälkeen. Sitten monta kertaa Foxessa ja Umpissa, niin siellä tulee aika kivoja juttuja vastaan. Esimerkiksi tuolla jotain ihan noita, sanotaan 40-50-luvun vanhoissa Foxessa, niin siellä on muun muassa kirjoitettu ihan, säveltäjä on kirjoittanut nimenomaan jotain bassokulkuja, jotka näyttää, ne on niinku naamioitu, tai siis noin naamioitu, niin näyttämään siltä, että se on ihan tavallista säästyskuviota vaan, mutta siihen ei tarvitse niinku sen kummemmin kiinnittää huomiota, muuta kuin törkkää tulemaan vaan sitä E7 sieltä, niin se on sillä hyvä. Joo, kyllähän sekin toimii, mutta jos haluaa vähän lisää sieltä irti, niin kannattaa pikkasen tutkia tarkemmalla loopilla sitten niitä nuotteja sieltä, että mitä siellä oikeasti lukee. Nimittäin siellä saattaa olla ihan kivojakin yllätyksiä just niin kuin bassokulkujen tai bassolinjojen linjoja ajatellen. Et tietysti jos on bändisoitto, niin silloinhan se basistin pitäisi periaatteessa ottaa niitä, mutta kaikki basistit ei välttämättä ota niitä. Ja sitten taas toisaalta, jos sä otat itse hanuribassolla niitä, niin ne ei välttämättä sitten kuulu sieltä. Mutta jos on vaikka, sanotaan nyt duo-soittoa tai yksinsoittoa tai näin, niin silloin se kuulostaa tosi kivalta, kun kaikki vetää niin kuin samat bassolinjat sieltä, vaikka sulla olisi komppaus siinä mukana. Ja tarkoitan nimenomaan sitä, että sä lyöt niin kuin sen tahdin sieltä. Titta, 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 titta. Esimerkiksi. Just näitä. Sieltä tulee se. Mutta siellä on vaan säästys mukana. No niin, pitihän se taas lipsauttaa senkin. Joo, mutta ajatus tuli varmaan niinku selväksi. Ja tämmöisiä hauskoja juttuja. Eli tossakin. Ne on ihan kivoja pikkujuttuja, mitkä kannattaa poimia sieltä, niin saattaa ehkä vaikuttaa vähän vaikealta, mutta kun sormet niihin tottuu ja oppii vähän kääntämään sitä kättä, pikkasen ei sitä tarvitse niinku survomalla kääntää näin mitenkään erityiseen asentoon, jonka takia sitten toi soittoasento niinku muuttuu epäluontevaksi tai luonnottomaksi,
niin ei semmoista ei kannata ruveta tekemään. Ja sitten taas toisaalta, jos huomaa, että käsi alkaa mennä niin kuin näin, tällä lailla, että joutuu nostamaan hartiaa ja kättä kääntämään niin kuin tälleen näin, niin et sä pysty täältä soittamaan oikeastaan yhtään mitään. Se menee ihan luonnottomasti. Niin silloin on jossain jotain vikaa. Eli hanuri on aika ergonominen soitin sikäli, että se tarjoaa niin kuin mahdollisuuksia siihen, että sä pystyt soittamaan järkevästi, ilman että sun tarvitsee tehdä mitään ihan ihme koukeroita ja ihme liikkeitä. Ja se on minusta hirveän hyvä asia. Eli jos tämmöisiä liikkeitä tulee, niin se pitäisi olla niin kuin hälytyskello jo silloin soittajalle, että hei, jos on jotain vikaa, että nyt on syytä korjata juttuja ja tarkistaa niitä juttuja. Että ei voi olla näin. Koska sä et täältä pysty niin kuin soittamaan yhtään mitään. Se menee ihan... Sulla ei ole minkäännäköistä kontrollia täältä. Mutta silloin, kun sulla on normaali asennossa sormet, niin silloin sä pystyt tekemään kaiken, mitä sun tarvitsee. Tai mitä nuotissa lukee, jos haluat soittaa niin kuin sinne on laitettu. Kaikkia niin sanottuja kärpäsen paskoja ei tietenkään kannata lähteä sieltä ottamaan, etenkään jos se on pianonuotti, koska siellä voi olla taas sitten niin ihmeellisiä harmonioita, että ne ei välttämättä edes toimi niin kuin harmonikalla, koska se soundi on niin kuin ihan erilainen ja nämä sointurakenteet, niin ne on pianossa niin kuin niin paljon leveämmällä justiin sen tyypillisen soinnin takia, että ei kannata kaikkea lähteä kokeilemaan ihan suinpäin. Mutta käyttää vähän harkintaa siinä mukana ja miettiä, että mikä toimii ja mikä ei toimi. Oma korva sanoo tosi paljon. Ja sitten sekin on hyvä konsti. Nyt on niinku hirveän helppo just esimerkiksi kännyköillä nauhoitella kaikkea. Vaikka se saattaisi tuntua oudolta ja vieraalta ja kornilta ja kummalliselta nauhoittaa niinku sitä omaa soittoa, niin se on aina ollut hyvä konsti niinku referoida sitä, että miltä se oma soittaminen ihan oikeasti kuulostaa. Koska silloin, kun sä soitat sitä, niin sä keskityt siihen soittamiseen niin paljon, että se ei välttämättä niin kuin, se oma keskittyminen anna periksi niin paljon, että sä pystyisit niin kuin objektiivisesti kuuntelemaan ja tulkitsemaan sitä, että miltä se oikeasti se oma soitto kuulostaa. Vaan se, että sä nauhoitat sen johonkin, niin se on varsin lahjomaton väline. Ja se on auttanut mua ainakin monessa asiassa korjaamaan niin kuin virheitä, ja havainnoimaan, että hei, tuossa menee pieleen. Ja nimenomaan nyt, kun esimerkiksi videoita on niin hirveän helppo tehdä, niin sä pystyt itse katsomaan myöskin sitä ihan sitten, niin kuin, että kääntyykö sun käsi jotenkin oudosti, että onko sulla niin kuin, soittoasento tällainen, vai onko sulla soittoasento tällainen, vai soitatko sä näin, ja miten sun niin kuin, homma toimii. Niin sitä on niin kuin, hirveän helppo just videolta katella. Se ei välttämättä ole kauhean kiva katseltava, kun oma pärstä näkyy siellä ja omaa soittoa kuunnella. Mutta se kannattaa ottaa niinku sieltä oppimisen kannalta ja just silleen, että se paljastaa niinku niitä virheitä. Se on aika lahjomaton tuomari. Ja kannattaa käyttää niitä niksejä hyväksi, kun sellaisia on. Ja kun ei ne sinällään maksa mitään, jos sulla on älypuhelin olemassa, niin sulla on kaikki vehkeet olemassa. Metronomia myöten. Netistä löytyy hyviä metronomiohjelmia, jotka on täysin ilmaisia, ei maksa mitään. Metronomi tikittämään siihen viereen, videot pyörimään. Omarokka. Morokka.